Tervetuloa Mad Cook -ruokaohjelmaan makumatkalle maailman kosteimpiin keittiöihin. Tänään snadisti denahtanut keittiömestari kohottaa maljan globaalille juomakulttuurille. Jos kulinarismi on hyvä syy nähdä maailmaa, ei reissun päällä dokaaminen jää pahasti kakkoseksi, vaan kakkonen on joskus jopa ykkönen. Kiinan juontihan on parhaimmillaan kohottavaa, bondaavaa kulttuurivaihtoa. Hyvin ainutlaatuinen sosiaalinen kokemus. Kun pöytään rajataan lekallinen väkijuomaa tai joskus jopa hinkki Hollolan blöötä, ei kukaan yleensä jää kylmäksi. Brenkku ei kuitenkaan ole mikään itsetarkoitus, vaan kansainvälistä veljeyttähän voi edistää vaikkapa skoolaamalla koobran verellä tai juomalla tuopillisen omaa kustansa. Pärähyttävien teekupposten äärellä on Madventureskin viettänyt monia hienoja hetkiä ulkomailla leikkimielisesti matkatessaan. Aina ei siis tarvitse olla flänässä. Tänään kuitenkin ollaan. Kippis. Ehkä hienoimpaa juomakulttuuria Mad Cook on törmännyt matkaillessaan itänaapurissa. Siellä kirkasta nestettä kului helposti semmoinen puolikkaan kosanderin verran päivässä per lärvi. Paikallisten kontaktiemme kehotuksesta avattiin aina päivä napandereilla ja sitten kun kohdattiin uusia ihmisiä, niin kohdattiin malja ystävyydellä. Mutta missään vaiheessa ei oltu hirveissä jurbeloissa, vaan koska nautimme nappomme vanhan venäläisen juomaperinteen ja tyylin mukaisesti, oikeaoppisesti, olimme oivallisen skarpeissa, mutta silti niin hyvissä olotiloissa. Veli vienäläinen onkin oppinut jotain aivan oleellista dokaamisesta. Miten niin siellä saattaa nyt tukarinomainen nillittäjä räkänokka pohdiskella? Ruslandian miehillähän on teollisuusvaltioiden lyhin elinajan odote keitottamisen johdosta ja muutenkin probleemia prenkun takia itärajan takana riittää. No totta! Mutta Mad Cook ei nyt puhukaan mistään ääriilmiöistä, vaan siitä ryyppymestareiden vuosituhantisesta perimätiedosta, jota vain Venäjältä löytyy ja josta meidänkin tulisi ottaa oppia. Eli sen kuuluisan seitinohuen iltapäiväkännin tai kunnon kokoillan Wellingtonin rakentamisen tärkein ainesosa itse naskalin ohella on zakuska. Pikku naposteltava, jota nautitaan pitkin iltaa kaatamisen lomassa. Sillä juuri ne räyhentelyä ja muuta väkivaltatoimintaa aiheuttavat verensokerivajarit erottavat kunnon pesun kestävän nappomiehen vodkaturistista. Ja koska Venäjällä viina harvoin juodaan yksin, eikä edes kaksin, myös Mad Cook tarvitsee optimaaliseen vodkalekan tyhjennykseen kolmannen miehen. On siis muodostettava troikka. Onneksi me tapasimme erään pitkäripaisen vierestä norkoilemasta miehen, jolla törrötti rotsin liepeestä sormet hyvin merkitsevästi, niin kuin tapana on. Tervetuloa Remmiin. Zdrognem. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Tämä mies ei ole täällä ainoastaan troikan kolmantena kulmana, vaan asiantuntijan ominaisuudessa. Petroskoissa syntyneenä ja Neuvostoliitossa kymmeniä vuosia budjanneena, Inkerin suomalainen Toivo Tupin tietää taatusti riittävästi tsakuskasta ja sen merkityksestä vellittelyhommissa. Ja Toivolla on mukanaan nappomiehen erittäin kattava asiakirjasalkku. Mitäs täältä löytyy? No, tämähän on ihan todellinen herrasmiehen satsi, eli gentlemanski nabor. Täällä on kaikkea, mitä tarvitaan silloin, kun nautitaan vodkaa. Koska vodkahan ei juoda sellaisenaan raakana, vaan siinä pitää olla seuralaisia. Siis kolmen pekan lisäksi vielä hyvä ruokaakin. Hapankaalia. Kapusta oli. Kapusta oli. Kvasen kapusta. Makkaraa, kalbasa. Suolakurkkuja, tietenkin majoneesi, marinoituja vihanneksia, suolattua kurkkuja ja tässä on sieniä, sipulin pää, makrilli eli skumbria venäjäksi. Skumbria. Skumbria ja puolukkamehua. Tässä on limppu, chleb. Chleb. Liebuska. Liebuska. Liebuska, maka. Liebuska. Chleb. Liebuska. Joo. Leipä. Ja ryyppymiehellä pitää olla leipä ehdottomasti. Liebuska. Näitä sitten kun nautitaan, niin toi yksi pullollinen menee ihan noin vaan. Miten sitä huomaakaan? Eiköhän oteta taas, varsinkin nyt kun meillä on näin hieno zakuska-setti tässä. Tarvitaan varmasti kostukettakin. Joo. Kun kolmeen Pekkaan tyhjennetään iso vodkapullo. Joo. Ja kun on zakuskaa, niin silloin ei ole se
tunnu missään. Ei se. Venäjällähän mennään ravintolaan ja siellä syödään ja sen mukana juodaan, mutta Suomessahan on tapana, että tullaan ravintolaan ja siellä juodaan. Nimenomaan. Kyllä tämä pitäisi saada muutettua tämä kulttuuri välittömästi. Hapankaali. Sauerkraut! Pilaakaba. Sauerkraut! Eli hapankaali, eli kapusta! Sillä mennään. Hei. Ottakaa stroikka mukaan. Troikka, no, niin troikka hei, mukaan, niin muuta joo. Hetkinen, hölkyn kölkyn. Ja näissä meillä onkin koko illaksi mukille seuralaista, mutta koska Mad Cook on meillä tietysti ja toki omiakin zakuskoja tarjolla. Paimentolaiskansojen kansainvälisen solidaarisuuden kunniaksi lampaan daiju ja pässin pallit. Oho. Mauste hässäköistä, muistakaa pelkä suola. Ballset, eli näätset, eli säkit. Siellä niitä pieniä kippurasarvia, jopa miljardeja, asustelee näissäkin säkeissä tai asusteli nyt valitettavasti, tai ehkä omaksi onnekseen he päätyvät meidän zakuskapalaksi. Eli pässin pallit me tehdään todella Rocky Mountain Oyster reseptillä, eli pannaan vähän suolaa, sä haluat laittaa sinne merisuolaa, kunnon suolaa. Sitten keitellään ensin näitä ballseja, eli säkkejä, semmoset. Sanoisin, että vartin verran. Siellä ne on esikeittyneet, ne vähäksi alkaa tähän jäähtymään. Onko sulle Toivo nämä kiveshommat millään tavalla tuttuja? No kuule, en ole koskaan näin läheltä tarkastellut kiveksi, varsinkaan pässinpalleja. Pässinpalleja, joo. Eikä oikeastaan kenenkään muunkaan. Eli misailusta, eli preppiksistä, sen verran mä haluan huomauttaa teille kaikille siellä ruudun ääressä tihrustaville, kotikokeille ja mitä te kulinaristeiksi sitten ne kuvittelettekaan tai muiksi ruokafriikeiksi, niin paska marjattetta mitään! Vaan nyt kuuntelette mitä mä sanon. Heitätte kynät nurkkaan, katselette reseptit meidän nettisivuilta. Irrotetaan pallit, parrotetaan illit. Muna suuhun. Mä olen montaa penistä elämässäni maistanut. Ei niin kuin te luulitte nyt hetken ehkä joku siellä, vaan olen syönyt niitä ihan aidossa ravintolassa. Mutta sanoisin, että palleja taidan nyt mennä ensimmäistä kertaa jopa maistamaan. Agurtsi. Gospoda, kusit podana. Siinä kuulitte, tulkaa, sillä kaikki on valmista, paitsi lukuun ottamatta meidän pässin päätä, joka vielä siellä on hetken aikaa muhimassa. Vitsikö Toivo katsella, miten se voi, nimittäin daiju. Sillä välin me voimme ottaa tämän kameran takana viihtyvän ohjaaja Milonoffin kanssa KSP. Siitä, kumpi on vetävä huikinsa. Nämä pässin naadsit ja sieltä kohta kehiin hyökkivän lampaan daijun. Paitsi okay. Että... piirretyt! Toimi seuraavasti. Hanki muovipussi kooltaan seurueen tarpeet kattava. Hanki pullo väkijuomaa. Hanki lantrinkit juhlaväen maun mukaan. Nauti pillillä, juovu vastuuntuntoisesti. Muista, että edustat koko kansakuntaamme. Nyt te siellä luulitte varmasti, että tässä otetaan... vaan ei otetakaan. Sillä olemme veljiä Viinamäessä. Ja se tarkoittaa sitä, että omaisuutemme on yhteistä. Ja koska onnistunut ottosessio aina vaatii hyvin tarkkaan laaditun askelmittaritaulukon zakuskoinnille, tulemme kaikki syömään niitä, eikö niin? Sinäkin. Tässä. Nyt. Kyllä. Musiikki. Siinä siemenjohdinta. Яичники. Масло масляное. Я вас не кое-то! Куле.
Kunnioitatko sinä minua? Rrkele! Ei ottaa! Ai, mun lähti kuulma! Ai, ai. En todella ymmärrä, miksi ei suomalaiseen ryyppyperinteeseen ole tällaista hienoa tapaa tullut. Me ollaan juotu tuossa kohta pullo votkaa. Mun ymmärtääkseni me ollaan käytännössä, eikä edes pelkästään teoriassa, niin ajokunnossa. Kyllä. Hyvät naiset ja herrat, besta tittareet, paska kokkareet ja hyvät katsojat. Tilanne on se, että meidän Jakuska-iltamme alkaa olla kameran käytön ja kuvaushommien osalta vähän niin kuin finaalissa. Olemme erittäin hyvissä. Olemme tuhonneet pullon erittäin laadukasta ja väkevää votkaa. Olemme syöneet hyvin. Voimme hyvin. Kansakuntamme voivat hyvin. Maailma voi hyvin. Mitä enempää voisimme toivoa? Silloin kaikki on harasho. Kaikki on harasho. Ja me katkaisemme kameran virran. Jatkamme vielä pitemmälle, minne menemmekin, mutta kiitämme tässä vaiheessa seurasta. Ja sanomme, vaše zdravje. Vaše zdravje. Joo, terveydeksenne. Terveydeksenne. Niin kuin minun vanha mummoin sanoi, viina on viisasten juoma. Все здесь замерло до утра, если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера, если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Loistavaa. Niinhän se. Ei ole juuri mukavampaa puuhaa kuin viinaa juodessa, syödä zakuskaa ja lauleskella. Niinhän se on. Näin se vain on. Palasta louvoa!